Kirjeitä on hauska saada. Ainakin silloin tällöin. Muumilaaksossa kirjeet ovat jokseenkin harvinaisia, mutta siellä on postilaatikkoja ja jopa posteljooni. Hoi, hoi! Huusitko sinä minua? Teille on kirje! Hän putoaa, hän putoaa! Häh? Nyt hän tulee! Hän putoaa! Putoaa! Oups! Haha, tepsi! Kaivoitko sinä kuopan? Kaivoin ja se toimi! Kuka oikein teki tämän kepposen? Ei kai setään sattunut. Sinä, Roikalekko, olet kaivanut kuopan. En tietenkään. Kukas sitten? Ahaa! Ai! Sinä senkin! Posteljoni, saisinko sen kirjeen? Seis, kiusan kappale! Äiti, tuli kirje. Hyvänen aika, kirje. Niin, mymmeliltä. Missäs myy on? Juoksentelee jossain. Kerro minulle kirjeestä. Sehän on sisareltani Mymmeliltä. En tiedä. Hän lähti pitämään lomaa minusta. Nythän kai sitten tulee takaisin, vai mitä? Ei tule. Jos hänellä on järkeä, putosin kuoppaan 3. kerran. Tiedän, mutta 2 ensimmäistä kertaa en ollut näkemässä. Olet oikea kiusan kappale, kauhukakara. Hän putosi melkein. Sen kun putoat vain. Oh! Kamala kakara, sinun käy huonosti. Mymmeli palaa. Hän tuntee jaksavansa taas myyn kanssa. Loisto juttu. Meidän pitäisi mennä siivoamaan Mymmelin talo. Tietääkö pikkumyy, että hänen sisarensa palaa? Ei, posteljooni ilmeisesti ajaa häntä edelleen takaa. Älä viitsi kertoa miksi. Muumimamma! Entä se kirje? Onko se Mymmeliltä? Mitä hän kirjoittaa? Muutaman päivän perästä Mymmeli palasi Muumilaaksoon. Mymmeli on paljon isompi kuin Myy ja rauhallisempi. Tuolla on Muumilaakso. Onko se täynnä ilkeitä olentoja? Ei minun tietääkseni. Katso savua. Savu tarkoittaa ruokaa. Se on Muumitalo. Oletteko tekin matkalla Muumitaloon? Kyllä me niin ajattelimme. No sepäs sattui. Minäkin menen sinne. Matkalaukku näyttää painavalta. Autanko teitä? Ei ikinä. Ei sitten. Minkälaista väkeä Muumitalossa asuu? Ajattelitteko sitä jäädä yöksi? Jos he ovat mukavia. He vasta mukavia ovatkin. Pikkusiskoni asuu heidän kanssa. No, mennäänkö? Mikä hätänä? Mene sinä edeltä. Olkoon menneeksi. Mymmeli! Mitä kuuluu? Hyvä! Oletko saanut levätä minusta? Joudu! Kaikki odottavat sinua! Tänne on muuten tulossa 2 pientä muukalaista. Ai meillekö? Teille? He ovat suunnilleen Myyn kokoisia. Hyvin outoja.
ja raahaavat suurta matkalaukkua. Siankin sitten oikein pienen kaksoisvuoteen. Kiitoksia kahvista. No, lähdetäänkö kotiin? Pikkumyy, tule. Ei vielä. Meidän täytyy mennä panemaan paikat kuntoon. Huoneet täytyy tuulettaa. Minä luudin talosi lattiat toissapäivänä ja jätin kaikki ikkunat levälleen. Kiitoksia. On kai ollut helpotus, että olette nukkuneet melkein koko ajan, kun Myy on ollut täällä. En minä ole ehtinyt rasittaa vielä ketään karvan vertaakaan. Enhän Muumipekko. Hei hei! Jaha, Isä, mitä tuo jaaha tarkoittaa? sitä, että voin jälleen kuulla ajatukseni. Kun Myy on poissa. Mene sinä koputtamaan ovelle, Tiuhti. Mitä jos joku tulee ja alkaa kiljua? Ehkä he eivät tule avaamaan. Mene nyt, mene nyt. Koputa! Anteeksi. Ai, mikä teille kahdelle tuli? Älkää unohtako matkalaukkuanne. En minä pure. Olen paikallinen poliisi. Palvelut Muumilaaksossa iät ja ajat. Emme me ole varkaita. Emme taatusti, emme ole varkaita, emme ole. Emme ole. Onko joku sitten väittänyt? Eikö ole? Etkö aiokaan pidättää meitä? En tietenkään. Menen tervehtimään muumeja. Tämä matkalaukku on meidän. Niin on. Onko joku muuta väittänyt? Ottakaa se vain. Oh. Siinähän te vihdoinkin olette. Ovatko nämä teidän vieraitanne, muumimamma? Eiköhän, ja koska heillä on matkalaukku mukanaan, he aikovat viipyä. Hauskaa. Sopisikohan se teille? Totta kai, minä olen muumimamma. Minä olen Tiuhti ja tämä on Viuhti. Tervetuloa. Astukaa sisään ja olkaa kuin kotonanne. Minä luulen, että me voimme jäädä. Viedään matkalaukku piiloon. He tosiaan ovat outoja. Niin ovat. Miten voin olla tänään avuksi? Niin kuulin, että Mymmeli on palannut. No niin on. Onko hän tulossa tänne? Ei, hän lähti kotiinsa Myyn kanssa ihan äsken. Selvä. Poliisimiehen pitää tarkistaa kaikki pikkuasiatkin. Se on hyvin tärkeää. No näkemiin sitten, muumimamma. Hän on ihastunut Mymmeliin. Mutta onko Mymmeli ihastunut häneen? Ken tietää, Mitä vieraat puuhaavat? ovat pelästyneen näköisiä. Olen tyhjentänyt piirongin laatikot teitä varten. Kiitos. Mihin panemme laukun? Piirongin laatikkoonko? Tänne sen voi kätkeä. Oi katso, meille on tehty näin samat pedit. Piilotetaan matkalaukku piirongin laatikkoon. Meidän täytyy olla varuillamme. Minä pidän muumeista, he eivät kilju ollenkaan.
Silti meidän pitää olla varuillamme. Erikoiset vieraat pitävät talostamme, mutta ne kaksi ovat erikoisimmasta päästä. Ja he ovat pohjoisesta. Siitä nimetkin Tiuhti ja Viuhti. Entäs se matkalaukku? Minusta he vaikuttavat pakolaisilta. Jotka karttelevat lain kouraa. Tahdotko nähdä heidät? No joo, enkö hän? Siinähän sinä olet. Mitä he tekevät? Ei harmaita aavistustakaan. Huoneesta kuului pelkkää pihinää. Me luulemme, että tulokkaat ovat pakolaisia. Mitähän heidän matkalaukussaan on? Rahaako? Vai valtiosalaisuuksia? Etteivät ole tuhopolttajia. Piilotetaan tulitikut. Yhteiskunnan viholliset 1 ja 2. Eivät kyllä siltä näytä. Otatteko teetä, Nuuskamuikkunen ja Nipsu? Kiitos. Keksejä myös, kiitos. Oi, myös matkalaukku on poissa. Mitä minä nyt teen? Oi, mitä? Joko sinä nousit ylös? Ai, sinä olitkin vuoteen alla. Se on turvallisin paikka. Pian tapahtuu jotain. Mitä? Se minut herätti, tunnen, että se tulee. Ei se voi tietää, että me olemme täällä. Voipas tietää, jos se tulee tänä yönä. Varmasti tulee. Onpas siellä tuulista. Ja yhtäkkiä kamalan hyistä. Hei! Torkuitteko makeasti? Liittykää seuraan. Siinä he ovat. Tässä on Nipsu ja Nuuskamuikkunen. Teidän ei tarvitse pelätä heitä. Mikä hätänä? Se tulee. Niin tuleekin. Kuka kumma tulee? Mörkö. Mörkö? Se on kammottava. Kammottava. Ai se mörkö. Tiedätkö sinä siitä? En ole nähnyt, mutta pelottava hirviö se on. Pelottava hirviö. Ja se seuraa teitä. Se on täällä ihan pian. Älkää pelätkö. Ei se mörkö minun kanssani rupea riitelemään. Eikö? Mutta jos se on hirviö. Hirviö tai ei, Muumitalossa vieraat ovat aina turvassa. Te kaksi menette huoneeseenne, lukitkaa kaikki ovet. Kiitos, muumipappa. Tästä ei mene kukaan läpi. Ei. Aseet käteen, perhekallis. Ottaako joku lisää teetä? Mikä hätänä? Hirviö hyökkää kimppuumme, muumimamma. Jestas. Mamma, hae paistinpannu taistelun varalta. Onkohan kaikilla kunnon aseet?
Hui! Keskiyö. Ei mitään tyhmää mörköä olekaan. Toivottavasti ei. Se tulee, se on täällä. Hyvin lähellä. Ihan älytöntä. Painun kotiin, minua unettaa. Emme voi valvoa koko yötä. Hyvä on. Minä lähden nyt, ettäs tiedätte. Muista selusta. Kulje vain avointa tietä. Yritätte pelotella minua. Minä en helposti pelästy. Hui, hoi, hoi, hoi. Se on täällä. Eikä ole! Mörköjä ei ole olemassakaan. Äkillinen tuulenpuuska puhalsi kynttilät sammuksiin. Ei siellä ketään ole. Hyvä. Mikään ei estä Nipsua lähtemästä kotiin. Myöntäkää, ettei mörköjä ole olemassa. Pelottelitte vain. Pötypuhetta. Ei ristin sielua. Oi, älä tuolla lailla törmäile. Se on täällä, se on täällä! Missä? Siellä, heti oven takana. Jaaha. Ei, älkää avatko ovea! Eteenpäin. Ei ketään. Eikö? Oletko varma? Taidat olla oikeassa. Ei ketään. Säikytimme sen tiehensä. Mörkö otti jalat alleen. Siinä se on. Mörkö, olisimme iloisia, jos lähtisit kotiin. Hermostutat vieraamme. Palelutat ruusut. Jätä äidin kukat rauhaan. Sinun täytyy lähteä. Lähde ennen kuin lasken 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oletko kunnossa? Katsokaa maata. Hyhmää. Hyi
kun tuli kylmä. Niin tuli. Ei Mörkö enää tänä yönä palaa. Mennään sisään juomaan jotain kuumaa. Eikä Mörkö enää palannut sinä yönä. Mutta minkä vuoksi se ylipäätään hiippaili Muumitalon nurkilla? Aikooko se vielä tulla? Silloin kun kaikki nukkuvat.